Tätä ei ole soitettu livenä ties koska. Ehkä 10 tai 20 vuoteen. Eri hopoa, tämä uusi tanssi on. Eri hopoa, tämä foxtrotti. Melkoinen poljunta. Mä tiedän, että haluatte tanssia, mutta ei käy. Eri keljua, jos joku keskeyttää. Eri keljua, jos joku keskeyttää tämän foxtrottin. Eri Kepperi, jos skippaapi. Eri Kepperi, jos jopa tulee tollaseks kun toi Hartti on. Hyvä! Klassikko! Olkaa nyt hyväks. Ehkä ymmärrätte, miksi te soitettu kauheasti. Mitä se on?